No niin, se oli siinä sitten. Perjantai-iltapäivä, ei kun aamupäivä. No joo, hei, tiedättekö mitä? Meillä on iltapäivällä teemalähetys tulossa ja me voitais katsoa yksi mainos siihen liittyy vähän tähän perjantai 13. päivään. Me nähdään ihan kohta esikarsinnan voittaja kerran. Joo, onneksi ne tyypit ei kattonut mua vähän ihmeessään sieltä bussista, kun yksi juoksee siellä pää 3 relkana. Myöhästyy bussista ja kahvit kaatu päälle ja vaikka mitä tapahtuu. Perjantai jo 13. päivä, se on vähän sellainen. Mutta katsotaan, onko tämä perjantai 13. epäonnenpäivä, kun joku kohta voittaa huikean rahasumman. Ja jos nyt tänään ei voittopotista voittoa tule, niin kuitenkin sinulla voi olla silti tänään vielä onnenpäivä. Rahalinko kello 10.40 SubTV:ssä, voit kääntää sinne sitten ihan hetken kuluttua. Ja totta kai Urheilumania urheilukanavalla, sinnekin saat myöhemmin iltapäivällä sitten osallistua aivan ehdottomasti. Meillä on voittaja linjalla, kuka siellä soittaa? Raisa. Raisa, mitä kuuluu? Kukkuluuru. Kukkuluuru! Hei, minkä ikäinen Raisa olet? Päälle 50. Täysi-ikäinen siis. Hyvä. Kerro mulle Raisa oikea vastaus ruutukysymykseen. Eiffel-torni. Kyllä, se on oikea vastaus! 4000 euroa on sun onneksi olkoon, Raisa. Pysy vielä linjoilla, otetaan susta tietoja, laitetaan potti tulemaan. Hei, kaikki muut muistakaa Rahalinko 10.40. Nähdään iltapäivällä. Moikka! Tule nyt